Ollaan oikeassa paikassa tänään, saadaan kokea, että Raamattun usko on korkein auktoriteetti ja ojennusluo. Pidä Raamattu mukana, tee parannus, anna Jumalalle kaikki, mitä Jumalalle kuuluu, ja iloitse siitä, että olet päässyt pyhien yhteyteen tässä hetkessä. Raamattu puhuu vuorisaarnasta hyvin voimakkaasti, joka on ikään kuin tuotu meidän eteemme, meidän sydämen tasolle. Ja saa tuntea sitä, että kadonneet hän etsii ja kolkuttavalla avataan. Ja hän sanoo, anokaa niin teille annetaan. Etsikää niin te löydätte. Kolkuttakaa niin teille avataan. Itse elämässäni 13 vuotta kolkuttelin ja etsin kuin jostain saippua lähteistä, jossa ei ole minkäännäköistä voimaa, ei mitään tietoa siitä, mikä mun elämäni pääni on. Olin matkalla helvettiin pikajunalla. Olin matkalla 13-vuotiaana, kokeilin hassista ja sen jälkeen vietiin kovaa vauhtia suoraan heroiniotteisiin. Ja se oli mun elämäni kuoleman ote, joka heitteli mua sinne tänne. Tänään saa olla armosta pelastettu, verellä ostettu ja kiittää siitä, että Jumala on apu. Ystävä, Raamatun auktoriteetti on sitä, että me luemme sitä, laitamme sen täytäntöön seurakuntayhteydessä, annamme anteeksi toisillemme ja tiedämme, että Jumala on keskellämme. Ja nyt kun istutaan tässä, olet aikaa istunut, niin käänny ympäri ja sano naapurille, Jeesus rakastaa sinua. Ja toisen puolen myös, älä kallistu väärään suuntaan. Ja mene oikealle tielle nimensä tähden. Sano kädestä, äläkä juttaa siellä. Ota kädestä kiinni ja sano, että voit tuntea sen hengen yhteyden. Ja näin Jumala haluaa ihmistä johtaa vuorisadan keskellä ja jatkuu toinen hetki. Vaan etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttansa, niin kaikki tämä teille annetaan. Se oli mun etsintä aikana, mutta kaikki lähti siitä pienestä jyvästä. Mamma ja täti hoiti mua siihen, että mä 5-vuotiaana rupesin näkemään jotain, että on Jumala, eikä vaan kiiltokuva, vaan Jumala, kaikki valtias, jolla on valta. Noustaan ylös. Oi isä, kiitos armon Jumala, on blessed ja puhu. Olet laskenut mua naulaan lämmistävät kädet. Olet etsineet kadonneita. La bonse borguando. Katso, sinä kadonnut olet Jumalan kädessä. Olet oikeassa paikassa tänään ja saat tuntea armon osoituksen. Hän tuli sinua varten, jolka olet köyhä, rikkinäinen, pois sysätty. Olet Jumalan käden ojennuksella tänään. Aine bonestai, hän mursi käärmeen pään. Tänään Jumala tuli ja otti sinut tähän huoneeseen. Katso, hän saattoi sinut valtakuntaan, joka järkyi. Ja sinä, joka et ole kristitty uskossa, uudesti syntynyt, anna pestä pois syntisi. Itsekin elämässäni vuonna 80 Turun torilla Kapulasta tulleena en voinut ymmärtää, mitä oli kohtaaminen. Olin vihaneen keskellä rakkauden ateria ja se ateria mursi sen päivän. Ja on tuonut tähän päivään 37 vuoden jälkeen ilon, vapauden, voiman. Olen löytänyt oman minuuteni, kuka minä olen Kristuksessa. Silloin oli tuuli ajolla eri puolilla heitteli sinne tänne. Demonin vallat repi raasto elämäni. 10 vuotta Jumala kantoi, että pääsen yhteiskuntakelpoiseksi. Ja tänään saan olla uskossa armosta pelastettuna, vedellä ostettuna, kiittää siitä. Uskova vaimo ja 2 uskovaa koiraa, mikä on mennessä. Iloita siitä, että Jumala on uskon isä. Hän haluaa johdattaa meitä kaikkeen totuuteen. Se oli kipeä asia. Kerro siitä matkalla. Herra, laita käden ystävä naapurin ylle. Julistetaan vangitulle vapautusta, kahlitulle kilvoitusta Jeesuksen nimessä. Kaikki perkeleiset kahleet katkeaa. Kaikki napanoit katkeaa. Minkä me sidomme maan päällä on sidottu taivaassa, minkä me vapautamme maan päällä on vapettu taivaassa. Ja kiitos siitä, ota ketut kiinni, pienet ketut, jotka vinitarha turmenee siellä vinitarhan lukassa. Isä, poika, pyhä, istukakaan hyvä. Etsiä Jumalan valtakuntaa, etsivä löytää, kolkuttavalla avataan. Oman elämäni hetkessä sain kokea sen määrätyssä tilanteessa, mutta kaikki ei ollut siitä loppu, vaan oli tilanne, jossa Jumala johti eteenpäin.
Ota esille sieltä Luukkaan evankeliumi, jossa vihollisen kiusattavana Jeesus oli hyvin voimakkaassa hetkessä, kun perkele häntä kiusas. Hän kuitenkin tunsi, että Jumalan henki läski hänen ylle ja sanoi näin, 14 jae. Ja Jeesus palasi hengen voimassa Galileaan, sanoma hänestä levisi kaikkiin ympärillä oleviin seutuihin. Jeesus tuli ihmistä varten. Hän tuli katsomaan sitä, joka oli kadonnut. Hän tuli hakemaan sitä, joka oli kadonnut, joka oli sysätty syrjään niin edelleen. Ja hän opetti synagogissa, kaikki ylistivät häntä. Hyvin tärkeää ylistää, kiittää siitä, että meillä on Jumala, jolla on kaikki valta. Jeesuksen ovesta, kun me saavutaan, me löydetään laidun. Me löydetään rauha, yli ymmärryksen käydä rauha. Ymmärrän minäkin rikollinen kaveri tuolla, 20 vuotta vedän tuota latua, niin en voi ymmärtää sitä, että pääsen tähän elämään. Tämä oli siunattu, enkä koskaan halua luopua, koska tiedän, että vihollinen yrittää syöstää laudalta, mutta aina rukoillaan, luetaan sanaa Jeesuksen nimessä ja perkele lähtee. Sillä on mitään tekemistä meidän elämässä silloin, ei myös seurakuntaelämässä. Meillä on tärkeää antautua uudelleen ja uudelleen seurakuntayhteydessä. Mäkin olen vanhemmistossa Alavuuden vapaaseurakunnassa. Mä oon saanut tuoda rukouksen sinne, enkä nukutusta, vaan herätystä. Rukous on ylvyyttä vastaan, pimeyttä vastaan. Rukous tuo hyvyyden ihmiseltä ihmiselle. Ja rukous on elämän ehto ja aamuuhri. Muista se, tee parannusta ja mikä nukutuskokous, hyvä yötä. Jeesus haluaa meidät herättää päivä päivältä, herättää näkemään, kuinka Jeesus kulki Nasaretin keskellä, jossa hän oli kasvatettu, meni tapansa mukaan sapatin päivänä synagogaan, nousi lukemaan. Hän nousi lukemaan, niin hänelle annettiin profetta Esajan kirja ja hän avasi kirjan. Kirjat avattiin. Kirjossa oli tieto, taito, mutta oli myös auktoriteetti, joka näytti tien miehelle, joka tuli siihen. Jossa oli kirjoitettuna, Herran henki on minun päälläni, sillä hän on voinut minut julistamaan evankeliumia köyhille. Kaikille kuuluu pelastus. Kaikki on syntiä tehneet ja Jumalan kirkkautta vailla. Ei tarvitse olla rikollinen kuin minä. Kaikki on erossa elävästä Jumalasta. Lapsi tulee muistaa kaikki tantereet ja missä hän eli. Pienenä lapsena minäkin olin täti hoitivuo. Mutta sitten määrätystilanteessa, kun isäpuoli ei hyväksynyt mua, tytöt söi eri puolella siskot kuin minä söin. Alkoi ihmisen elämässä syvä kaipaus pois siitä otteesta, jossa minut jätettiin yksin. Olin yksin, minulla on ketään, mutta täti hoiti, oh yes my God, hän toi Raamatun. Ja siinä auktoriteetissa pieni lapsi kasvoi ja sai tuntea sanan voimaa totta. Vaikka sen jälkeen maailman tuulet vei 20 vuotta siellä vankilan kellareissa Kakolassa, siellä huumen heroinin riepottelemana. En voinut ymmärtää, että vielä pääsen tähän asiaan yhteiskuntakelvollisiksi. Se on armoa, ystävä. Älä leikitte armon kanssa. Anna Jumalan pestä syntisi tänä päivä iltapäivänä. Kun illan kajo saapuu, aamun hetki, olet vapaa, orja on lähtenyt pois. Jeesuksen nimessä niin monet vaan tunnustaa, on hyljättävä ja saa armon. Ystävä on synti synniksi, ei leikitellä. Synnin palkka on kuolema. Tänä päivänä, ystävä, mä oon nähnyt monia kannin kavereita, on kuollut, tapettu. Ei leikitä, olen nähnyt. Kaveri otti kitara ja sanoi, minä en tarvitse Jumalaa. 3 päivän päästä hänet tapettiin Saarijärvellä. Mutta ymmärrä, toinen, joka tappoi hänet, oli kiertokulku. Tuo tapettiin vankilassa. Ystävät, saatana on tullut tappamaan ja tuhoamaan. Mutta Jeesus tuli armon kädellä. Hän tuli pelastamaan sitä, joka kadonnut oli. Ja sinä olet oikeassa paikassa. Olet kadottanut minuuden, vaikka sanot olevasi kristitty. Ja sanot rauhaa. Mutta onko sydämessä verenpeso? Oletko vapaa, jos Jeesus nyt saapuu? Tähän jää mukit ja mersun penki. Sinne me lähdetään. Oh my God! Mieti sitä. Penkit jää tänne. Niin ne penkit lähtee. Meissä on se valtava tuli. Jeesuksen nimessä. Sanokaa aamen, mitä te nukutte, Jumalan rauha? Niin hänellä annettiin profetta Esajan kirja. Ja hän avasi kirjan, sen paikan on kirjoitettuna, Herran henki on minun päälläni. Kun pyhä henki tulee teihin,
te saatte voimaa. Tämä on kaksiosainen evankeliumi. Ensin uskomattomille, sitten meille voidelle. Ja Jumala haluaa johtaa siihen tilanteeseen, jossa hän sanoo, hän on lähettänyt minut saarnaa vangitulle vapautusta. Eilen oltiin tuolla kylällä, en tiedä onko tuo sisar täällä, kun hänen tyttö pelastui. Minä en sen nimeä tiedä. Nämä on mua pyöritellyt joka puolella, Oskari ja Helena. Ja saatu kokea, että aina kun tänne tulee, niin Jumalan teko on valmiina. On valtava, halleluja! Glory is my God! Mutta se on aina se, että me olemme valmiudessa rukoukseen. Niin, ymmärrä, jos vihollinen tulee, onko sulla valta julistaa vapaaksi vangitut onneen. Kiitos Jumalalle. Ja näin Herra haluaa johtaa, ymmärrä se. Nyt saatiin kokea siellä pankin keskellä yksi sisar antoi elämän Jeesukselle. Sitten käytiin tuossa kodissa, missä hän kävi. Tai kertoi siitä, niin oli mielenkiintoista nähdä kauniit puitteet ja kaikki, mutta mietin mitä sisällä on. Sydämestä lähtee pahat ajatukset, varkaudet, murhat ja kaikki. Mutta jos sydän on pesty Jeesuksen verellä, niin me olemme vapaita, orja on pois ja Jumala asuu minussa. Ja minä olen Jumalan temppeli ja hän hoitaa meitä, voi valtava. Hän katsoo ja sanoo, kateutasti halajaa. Sitä henkeä, ymmärrä ystävä, täytyy aina uudelleen hengellä ja totuudella. Pyhä henki on rakkauden raittiuden henki. Älkää juopuka viimistä, tulee irstas menon, vaan täyttykää hengellä. Halleluja. Mäkin haluan jatkuvasti täyttyä. Sitten tulee hulluutta, kiitos Jumalalle. Saarna vaan vangitulle vapautusta, sokeille näkönsä saamista, päästään sorretut vapauteen. Olin tuossa aamurukouksessa erään kerran, sain nähdä, en muistanut semmoista, että on poakäärme. Yhtäkkiä tuli rätinä ja murrettiin poakäärmen henki. Ja Jumalan henki liikkui vetten päällä. Siellä 3-4 meitä oli aamurukouksessa. Kaikki oli aivan kuin Jumalan hengen hallinnassa. Mä en päässyt puoleen tuntiin kunnolla liikkuu. Jumalan voima oli niin ilmeinen. Mieti, ja tunne tulee nainen, joka sanoo, 20 vuotta heidän elämänsä kotia on käärme repinyt. Boss my God! Mieti se revitti ja murretti se käärmeen pää. Nämä mitä leikkihommia. Ja voit soittaa hänelle, hän sanoo. Ja hän soitti vielä Joensuun hänen äitille, että Jumala näytti näin. Nyt on aika, ystävät, kun menet polvilleen rukouskokouksessa, vaan alku lähtee, että parannustuu rukouskokoukseen. Pyydä puhdistautumista ensin ja sen jälkeen ilmestyksen henkeä. Niin saa nähdä, mitä Jumala tekee. Vangitulle vapausta päästään sorretut vapauteen. Minä olin sorrettu, mä olin vangittu, mä olin revitty joka suunnasta. Mutta oma äitini ei koskaan jättänyt. Mutta sitten tuli tilanne, jossa Cancunissa, Savevalan kodissa sain asua vuosi 3 kuukautta. Välillä karkasin, kun en ymmärtänyt oikein missä olen, kun Pepilässä oli ja muista ollut. Niin nyt sai olla kodissa, jossa pyhä henki hoi. Pyhä henki lohdutti, rohkaisi ja siellä mä kasvoin Jumalan lapseksi yhä enemmän ja uudelleen. Ja kun mentiin rikospoliisin leimaamaan, viimeiset leimaukset, poliisit sanoi, että oli tilanne, jossa minun äitini tuli siihen huoneeseen ja sanoi, kivi putos sydämeltä, kun tulla ja paikapalaskot. Poliisit sanoi, peihelyä ovia kiinni. Lähdin viimeisen tuomion kakolaan lusimaan. Ei ollut helppo olla, rankisin löytiin siellä. Tai huumetta en ottanut siellä, en minkäännäköis kamaa. Vaikka kaverit yritti kaikenlaista, otettiin välillä yhteenkin. Mutta kun saavuin matkaselliin, vapaudun röykistä, kaikista himoinen ja halunen risti. Ja sen jälkeen oma isäpuoleni oli vastassa, joka ei koskaan ennen ollut. Se oli hetki, jota en koskaan unohda. Ajattelin näkö näkyä. Isäpuoli ei hyväksynyt mua ennen ollenkaan, ymmärrä. Ja niin, kuuntele tarkkaan. Sitten hän tuli ja sanoi, Pertti, jatkaatko sama reittiä? Mä sanoin, mitä ihme reittiä? Ei, kun hän ymmärtää, että olet kristitty. Mä sanoin, joo, ja haluan jatkaa taivaaseen asti. Hän murtui siihen. Sanoi, en ymmärrä. Mä et kohta ymmärrä, kun matkan päätä mennään. Nyt hän on Alzheimerin taudissa. Sairaana kotona. Soitan joka päivä. Rukoilin hänen puolestaan ja hän tuntee voimaa. Eräänä päivänä, kun tunsin sen tukouksen, FFE sanoi vaan jotain. Ja mä kiivastuin sanoin,
Jeesuksen nimessä aukene Efata. Ja rukoilin kielillä. Yhtäkkiä isä huutaa, onpas olkottelua, että voimaa tulee. Hän vapautui siitä, miettikää. Jumala on kaikki mahdollista, me kysymään. Tänä päivänäkin, eilenkin soitin, Jumala haluaa. Kaikki on mahdollista, me ollaan liian pienessä hetkessä. Ei me voida uskoa, että Jumala voi, Jumala haluaa. Ja nyt kun me ollaan tullut uskoon, me ollaan myös nähty se tilanne, että Jumala haluaa johtaa, niin kuin tässä hetkessä, viime yönä oli voimakkaassa hetkessä, jossa Jumala puhuu seurakuntaelämästä, missä itse elän ja puhun siitä itselleni. Ota esille 15. luku aikakirjaa, jossa Aasarja saa kehotuspuheen ja Aasa puhdistaa Jumalan palveluksen. Meillä on aika puhdistautua kaikista hengen saastutuksesta. Ja siinä tuli asia, jossa sanottiin, Jumalan henki tuli Aasarjan Odetin poikaan. Yksi ihminen sai tuntea sen valtavan pyhän hengen läsnäolon. Muistakaa, mitä Vesleyssä tapahtui ja tuolla ulkomailla. Hän meni Aasaa vastaan, sanoi hänelle, kuulkaa minua Aasa ja koko Juuda ja Benjamin. Herra on teidän kanssanne, kun te olette hänen kanssansa. Ymmärrä. Siinä alkoi tehtävä ja hän sai Jumalalta kutsumuksen siihen. Ja alkoi tapahtua puhdistautumista. Lähde mukaan, lue sana siitä. Herra on teidän kanssanne, jos te häntä etsitte, etsivä löytää, niin te löydätte hänet, mutta jos te hylkäätte hänet, niin hän hylkää teidät. Raamattu sanoo, minä en hylkää yhtäkään. Joka minun tyköni tulee, minä en heitä ulos. Ihmismieliala voi heittää ulos. Päivän huono päivä voi tulla ja tulee joku semmoinen aika. Mutta ystävä, ymmärrä, sinä et ole tunneuskossa, vaan usko Jeesukseen vaikuttaa jotain, mikä tuo seurakuntayhteyteen, tuo anteeksiantamukseen. Anteeksiantamus on suuria tunnehaavoja voima, joka repii ihmistä. Niin olin minäkin, niin tunnekaveri, kun menin kankotiin, nyrkit pystyssä. Mutta siellä pyhä henki näytti mulle todeksi, ketä, mihin mä tulen. Se oli pyhän hengen koti, jossa mä sain kasvaa. Se oli koti, johon mun toivotettiin tervetulleeksi. Ja vuosi ja 3 kuukautta siellä mä kasvoin. Rikospoliisit ei enää pitänyt leimamaan, koska luotto pelas. Luota sä vaan. Katseli kiinä kultakaupunkiin. On siellä riemuhiltoinen. Alkoi tapahtua, kun alkaa Israelin ilman opetusta, Jumala on ilman opetusta antavaa pappia. Pappi on aina sellainen, joka tietää lain alta armon syleilyä. Armon syli on aina tietoisuus siitä, että se levii tässä ahdistuksen keskellä. Monen ahdistuksen keskellä mennään Jumalan valtakuntaa. Ei me olla vielä perillä, me ollaan vielä kilvoituksen keskellä. Ja Jumala haluaa johdattaa. Mutta kun he ahdistuksessa palasivat Herran Israelin Jumalan tykö, etsivät häntä, niin he löysivät hänen. Halleluja. Ajattele, minäkin olin kovassa myrskyssä, auto hajos, olin siellä pienissä kengissä siellä, mietin tilannetta itsekseni, ajattelin sitä vihollinen, sanomme pitkäni, vaan mä itse Jeesuksen nimessä siellä menin ja kiittelin sitten pikkuhiljaa, vaikka jalat paljon kuume tuli ja Oskari soitti, että on kuume, mä stonnen, kyllä siitä lähtee. Mulla on ennenkin ollut välillä hyökkää 41, mutta se on vain 3 tunnin humaus, koska vihollinen on tuhatyöten mestari, se haluaa tuoda minut, mutta mä haluan riippua hänessä kiinni. Ja pyhä henki täytetty, täynnä pyhä henkeä, armoa ja totuutta. Mä en tyydy mihinkään lattea. Sen tähden mä haluan uudelleen ja uudelleen täyttöä voimalla. Sen tähden mä iloitsen siitä, että olen saanut tuoda seurakuntayhteen rukouksen. Ja Jumalan profeetallinen henki on liikkuu siellä niin kuin liikkuu täälläkin. Etkä voi pysäyttää, Jumala näyttää. Hän sanoo, että hän hoitaa omansa. Niin aikoina ei ollut turvallista. Niillä, jotka lähtivät, tulivat liikkua, suuri hämminkin valtasi kaiken maan asukkaisten keskuudessa. Me elämme samaa aikaa tänä päivänä. Voi koskaan vaan olla pyssymies tuolla, mutta jos sulla on henki, sä voit sanoa vaikeneet ja lähde. Mä olen nähnyt tilanteen, jossa murhamies lähti, kun oltiin leirillä. Hän vapautui orjuudesta. Sanoi, että sä uskonut tätä, mä nyt näen ja lisää tulee. Jumalan henki näytti. Totuus vapauttaa, jonka poika tekee vapaaksi, on todellisesti vapaa. Se oli 10 vuoden kipu mulle, kun mä Kanvorista tulin. Valhe mies, vilppi kaveri, varas ja mikä ryöveri oli, tein kaikkea pahaa. Mutta missä synti on suureksi tullut, armo on tullut ylenpalttiseksi.
Paavali Rooman keskellä toi sanan, ja sen mä söin Turun torilla vuonna 80. Ja sen jälkeen tuli sanat, ilo Herrassa on teidän väkevyytenne, enkä tehnyt hölkäisen pöläystä, missä se on, mutta etsin ja hain, lamppu kädessä ja löysin, avoismanta! Ja se tuli mun sydämeeni, ja se on siellä, eikä kukaan vie sitä, ei kukaan ryöstä häntä minun kädestäni. Muista, pysy Kristuksessa, anna pestä syntisi, anna kastattaa itsesi, äläkä leikittele. Jumala sanoo, mikä estää kastamasta. Mä olin juuri tuolla nyt, viimeksi tuolla Joroisissa, olin 10 vuotta käynyt siellä kotikokouksessa. Siellä oli 3-4, nyt on 5-60, ymmärtäkää. Yksi sisar soittaa Savonlinnasta, Pertsa, mä haluaisin kasteelle. Mä tuun siellä amme, pistetään ammeen vettä ja puhalletaan. Ja niin mentiin. Ja hän oli iloinen siitä, että kun hän nousi, vanha karja jäi, uusi nousi. Uusi, ymmärtäkää. Jumalan askeleet on kaikki niitä. Ikään kuin kyyhkynen laskeutui hänen ylle. Sanoi Jeesuksellekin, hän meni kasteelle. Seurataan Jeesusta. Kansa törmäsi kansaa vastaan, kaupunki kaupunkia vastaan, sillä Jumala oli saattanut heidän hämminkin lähettäen kaikenlaista ahdistusta. Me elämme, ystävät, ahdistuksen keskellä. Multa kysyttiin silloin 5 vuotta varmaan sen jälkeen, kun oli ylivaino mennyt taivaaseen ja monet muut. Mikä on seuraava hypeen saarnaaja? Näistä ei ole eikä tule. On ahdistus. Ja me ollaan nähty se jokainen. Monen ahdistuksen kautta mennään Jumalan valtakuntaan, mutta Jumala johtaa. Mieti, miten Aasa puhdistaa Jumalan palveluksen. Olla pyhä, sillä minä olen pyhä. Jatkuu. Mutta te olette lujat, älkää antakaa kätenne vaipua, teidän työ, sillä teidän työllenne on palkkansa. Jumala maksaa palkan. Ystävät, tämä ei ole mitään sellaista. Tämä on ennen kaikkea hengen tuoreus. Aivojen työtä. Tämä ei ole mikään rahallinen sellainen puu, jossa kasvaa niitä. Paremminkin antaa sille, joka tarvitsee. Autuampi on antaa kuin ottaa. Me ollaan aina ottamassa. Mihin sä viet, lähdetään taivaaseen. Tyhjänä tultiin, tyhjänä lähdetään. Näin on mun elämässäni ollut. Mutta kun Aasa kuuli nämä profeetta Oberin sanat, ja ennustuksen rohkaisi hän mielensä. Hän rohkaisi mielensä. Tässä huoneessa joku tuntee rohkaisun. Rohkaiskaa itsenne, nostakaa päänne. Teidän vapautus on lähellä. Itsenne. Mäkin rohkaisen joka aamu rukouksella, sanan luulla. Ja mä tiedän, jos lähtö tulee, en jää välille, vaan koti on taivaassa. Siellä on omat huoneet. Ei tarvitse tänne rakennella. Kiitos Jumala. Ja ennustuksena rohkaisi mieleensä toimitti pois iljetykset koko Juudan Benjamin maasta ja niistä kaupungista, jotka hän oli valloittanut Efraimin vuoristosta ja uudisti Herran alttari. Ystävä, rukouksen alttari on siunauksen lähde myös Jumalalle. Siinä tulee ylistyksen vaippa. Jumala on ilon antaja, voiman antaja. Hän lähetti meille armolahjan. Hän jätti meille armolahjat ja hän lähti taivaaseen ja hän haluaa, että me käytetään niitä. Mä rukoilen teille parhaampia armolahjoja, että aistit, kun hengessä kuka tuosta ovesta tulee. Meillekin tuli eräs mies, joka oli Israelin työntekijä ja määrätystilanteessa hän rupesi repimään seurakuntaa. Hän ei tuonut sanaa ja sen jälkeen tuli tilanne, jossa vanha täti näytti mulle Pertsa laulu nyt ja poisteen. On aika nähdä, että Jumalan henki koskettaa seurakuntia. Palatkaa alkulähteelle, kuppikunnista Jumalan seurakuntaa. Sanottiin Pietarille, tälle kalliolle minä rakennan seurakuntani, eikä tuonelan portit sitä hajota. Minäkin heti kun tulin seurakuntaa, menin sinne kasteen jälkeen ja kaikki hetket, mitä Jumala halusi, tein ne. Ja näytin kastekuvat rikospoliiselle. Ne oli pääpyöreillä, että siinä on entinen Pertsa, nyt on noussut uusi. Niin sanoi, täytyy myöntää. Ennen oli puukkoja ja kaikkia, nyt oli pikkuraamattuja ja annoi jokaiselle siinä. Oli siunattu totuus nähdä. Ja sen jälkeen tuli tilanne, jossa ajon ajokorttia mieti. 5 kertaa vain veikkauksen, kun tämä onttopäisen mies, sanoi Jopi, onttopäinen mies voi viisastua, villisiä varsa voi ihmistyä. Minä olin se villisiä varsa, kysyi vaimolta. Mutta Jumala antoi uudet leudut.
silloin kun menin se autokouluun, niin nimismies sanoi, ei näillä papereilla ajeta. Mä tällä nyt kahdella, mulla on aivot uudet, kun mä uudesti syntynyt. Niin. Eikö näillä papereilla, hän sanoi, vaan käsillä, niin hyvä Jumala. Täältä lähti, niin. Ja sen jälkeen, kun vei sen ajokortin, nimismies itki, sanoi, täytyy myöntää. Tämä on totta. Mä nyt totta kai, mitä se muuta on. Niin. Totuus tekee vapaaksi, mutta ei se ollut helppoa. 5 kertaa veikkauksia ennen kuin meni sellaiseen otteeseen. Äiti maksoi monta kertaa. Ja mä menin sinne ja sekoili siellä. Ja autokoulussa sanoi, että viina haisi. Totta kai mä kulman takaa otin. Niin. Niin. Mutta nyt ei tarvitse. Älkää juokoko viinistä, vaan täyttykää hengellä. Hyvin tärkeää täyttyä hengellä. Pyhä henki haluaa armon syleilyyn viedä meitä. Psalmin kirjaa, ota esille sieltä. Jumalan sanan kautta, Psalmi 51 sanoi siitä, että pysyä oikealla tiellä, oikea motiivi, olla oikeassa suhteessa Jumalan sanan ja auktoriteetin keskellä kuuluvaan kiitokseen. Sanotaan näin, uhraa Jumalalle kiitos, täytä lupauksesi korkeimmalle. Me luvataan valtavasti, mutta Raamattu sanoo, älä lupaa, jolle täytä. Minäkin olen nähnyt sen monella hetkessä. Muakin yritetty naruttaa monta lailla. Mä joskus soitan jollekin kavereilla, niin sano, että Jumala, täällä juutu toisten virheisiin. Ota sananlasku. Mä annan vähän teille sanaa, niin saatte syödä sitä. Sanan auktoriteetti ojentaa meitä aina puhtauteen. Ja siellä salmissa, ei vaan anteeksi sanalaskus, sanota, että älä juutu toisten virheisiin. Ota esille sieltä, pistä kotona mieleen ja mieti sitä, kuinka Jumala haluaa neuvotellen suunnitelmat vahvistuvat. Ja hän vie sinne, että hän sanoo, että miten on rikos antaa anteeksi, eikä pyörittää sitä, miettiä sitä monta kertaa ja niin poispäin. Herran pelko on viisauden alku, pyhimmän tunteminen ymmärrystä. Jumalan pelko on viisauden alku. Ja Jumalan pelon vuoksi tänä päivänä Jumala on kuullut sun rukoukset ja hän vie sut lähteelle, jossa kumpuaa näinä päivinä, le sutta kuule ammuansa gloria, ja sinun halvaantumesi sisältä päin tulee parantumaan, ja Jumala näyttää, että hänellä on nyt valta, ja sä huomaat sen. Se lapsen usko, joka sulla on ollut, sallika lasten tulla minun tyköni, sen kaltainen on taivasten valtakunta. Täytä lupauksesi korkeimmalle, joka kiitosta uhraa, kunnioittaa minua. Kiitos kaataa Jerikon muuri. Mä edellä päivänä, kun leivänmurto oli hetki, veljeni luki vanhemmistoveli sitä, just sitä kiitoskohtaa. Ja yhtäkkiä koko taivas aukeni, kaikki vasket levis ja alkoi tulla valtava hetki, jossa Jumala näytti, muurit kaatuivat. Kiitoksen kautta tiettäväksi kaikki, mitä Jumala antaa. Ja kiittää joka tilassa, ei tilasta, vaan tilassa. Me olemme hetkessä, jossa Jumala haluaa kiittää. Joka ottaa tiestänsä vaarin, sen minä annan nähdä Jumalan autuuden. Jumalan kunnioittaminen, rehellinen pyrkimys pysyä oikealla tiellä. Täällä sanotaan, Jumalalle kelpaava uhri on särjetty henki. Mäkin murruin tuossa, kun Helena lauloi. Mietin sitä elämäni otetta, kuinka kova olin kuin kivi ja kuinka olin paha ja rikollinen. En koskaan nähnyt mun kauneutta sen jälkeen, silloin ennen. Mutta sen jälkeen, kun tulin ja menin avioliittoon, mä näin kaiken erilaisena. Mun vaimoni opetti mulle rauhaan, yli ymmärryksen rauhaan. Mä temmesin mennä ja tulla, ja hän sanoi, sinähän sekoitat koko porukan. Niin, mutta kun menin polville, niin rauha laskeutui. Yksi ihminen voisin hajottaa, myös seurakunnassa. Vaas ujemannut vaan. Muista, kuinka tärkeää on nähdä vanhemmisto veliä kunnioittain. Kunnioittain. He on myrskyn silmässä. He on tuulisella paikalla. Älä ystävä latele sieltä sellaisia hetkiä, joita ei Jumala antanut. Vaan käy heitä lohduttamassa, rohkaisemassa. Tulee myrskyn ajat. Ei ole helppoa elämää luvattu. Mutta tulee myös Jumala. Tulee kädet levyllä. Ja laskee kädet mennä ylle. Hyvin tehty, köykäiseksi on vaittu, ajassa paikallaan. Sinä sisar, parannut tänä iltana. Me sinun murkielu, sä saat nähdä, kuinka Jumala koskettaa. Sinua jopa velin on sysätty joka kerta syrjään.
Vankilan kolkoissa, mistä olet tullut kivikoista talosta. Tänään olet Jumalan huolenpidossa. Jumala laski kädet sinun ylle. Sinun äitisi on rukolla. Siitä Jumala siitä. Minunkin mammani, äitini rukoli. Tuhlaen poika palas kotiin. Särin siinä. Sain itkeä sen 10 vuoden tuska. Mitä kannoin siinä vielä uskovaisena. Ei ollut helppo, ystävät. Anteeksi anto oli se tunnehaava, joka mulla oli sydällä. 13-vuotiaana, kun lähdin Hassista kokeilemaan, se oli vauhti pikajunnalla kadotuksiin. Tai Jumala pysäytti vuonna 80 vaunun ja sain hypätä Jumalan syliin. Ja siinä on levännyt hänen kämmenellä. Ja hän puhaltaa uusi vahva henki. Kiitos Jumalalle. Särjettyä murtunutta sydäntä, et sinä Jumala hylkää. Ajattele tänä päivänä, meidän vanhemmistokokous, joka hetki me rukoillaan, mennen tulleen. En anna periksi. Rukous on airue, joka ei koskaan kaada. Se nostaa. Mun ensimmäisen kirjan kankurissa ja heti seinän välillä, kun olin niin väsynyt, en ymmärtänyt. Tänään se on mun sisällä. Kristuksen kanssa rukouksen koulussa Anselm Murat. Ja se oli mun toinen raamattuni. Ja tämä raamattu, joka mulla on, se on aina minun yöpöydän vieressä. Tänään se oli mun rintani päällä, kun tunsin vähän sekaista elämää. Jumala rauhoitti, Jumala kosketti. Nyt mä oon tyyni, mutta tuli palaa. Sä et voi sitä sammuttaa. Tulta minä joutu teittää. Oi kuinka minä tahtoisinkaan, että se on syntynyt. Ymmärrän, ystävä. Mä oon 10 johtajia nähnyt näinä päivinä. Leipo on mun mies, joka oli tilanteessa aivan, en puhu siitä paljon enempää. Hän oli täysin seis. Tänään hän on mun paras ystävä. Sen tähän mun autossa tarra, ne sponsoroi mua. Jari-Pekka myös. Mieti, ystävät, pankki mennäs kahlata heitä tavan auttaa talon. Näin 4 aikana köyhä evankelista saapui täältä ostaa saappaat, mulla ei ole varaa. Ja mentiin kiertään 7 kertaa Jerikon muurin ympäri. Jumala muutti kaiken. Heillä on isompi talo ja siellä pidettiin kiitosjuhlat. Me ollaan liian lepsuja. Me jäädään vaan kattoon johonkin, kun pitäisi vasta lähteä painimaan ahdistusta Jeesuksen nimessä. Mä en anna periksi. Sen tähden meidän seurakunnassa armo on kasvattanut. On tullut entisiä Jehovan todistajia kaikenlaisia. Se on armoa, että olla saa Jumalan lapsia perillinen. Hebrealaiskirja sanoo hyvin väkevästi. Auktoriteetin kirjassa Paavali, kuka sen on kirjoittanut, lue sitä paljon uutta uskovana, joka on kristittynä, lue, siinä ei ole mitään maitoa, siinä on väkevät eväät ja Jumala haluaa johtaa. 13 luku siitä, ja kuinka nyt viime aikoina näin sen, mistä voin vielä sanoa, että meitä raastetaan ja kaikenlaista tänäkin päivänä, niin kun tunsin sen, että muistutti, missä se on Joosef, ja kaikkia meitä hän kouluttaa voimakkaasti ja vie meitä eteenpäin. 13 luku kuitenkin puhuu. Veljellinen rakkaus, siinä hebrealaiskirje tuottaa sen hedelmän ja haluaa sanoa, avioliitto pidettäköön kunniassa kaikkien kesken aviovuuden saastuttamattomana, sillä haudelliset aviorikkojat Jumala tuomitsee. Jumala on avioliiton Jumala. Hän on kutsumuksen antanut. Mä oon 31 vuotta siinä saanut olla, mutta mulla on hyvä vaimo. Hän on pistänyt välillä hiljaiseksi, sanoi Pertsa. Onko tämä totta? Tee parannus, Jumala sanoo. Ja minä iloitsen siitä, ystävä. Ei mies ole sellainen, joka pistää naisen hiljaiseksi. Meidän pitää jokaisen olla yhteisiksi hyödyksi arvolajien kautta. Uudatkaamme siis hänen kauttaan Jumalalle joka aika kiitosuhria. Se on niiden huurten hedelmää ja hänen nimensä ylistävä. Älkää unohtako tehdä hyvää ja jakaa omastanne sen kaltaisiin uhreihin Jumala mielistyy. Olkaa kuuliaiset johtajillenne tottelevaiset. Tottelemattomat asuu kuivassa erämaassa. Multa kysytään monesti, miksi mä oon aina virrassa. Mä oon kerran tullut virkaan ja sen jälkeen mä haluan täyttyä jatkuvasti uudelleen tuorella hengellä. Lehmä laskeutuu ja parantaa, niin kuin siellä Hesekin sanoi. Olin seurakunnassa, jossa oli hyvin voimakas ristiriita ja sain siellä tuoda sen armon ja iloitin siitä jokainen. Olkaa kuulijas johtajille valvoa teidän sielujenne niin kuin ne, joiden tehtävä tili.
että he voisivat tehdä sitä ilolla eikä huokaillen. Kiitän Jumalaa siitäkin, että ahdistus on. Minäkin olen ollut kuumessa, keuhkokuumessa monessa otteessa, mutta mä oon tarvinnut sen. Mulla on pirullinen luonne ollut ja mä tiedän, mua on kypsytetty, mua on kesytetty, mua on kasvatettu Jumalan armoon sisälle, ei ulkopuolelle, vaan sisälle. Ja sen tähden hän haluaa vapauttaa. Nyt mä saan iloita siitä, että oma äitini on iloinen harmaapäni siellä, kun tuhlaan poika palasi kotiin. Nyt kun mä kävin siellä, kun hän täytti 90, hän sanoi, Pertti, mene, mene, me saadaan siunaus. Suvusta sukuun menee siunaus, kun me viedään evankeliumia. Uskotko sen? Se on nähty Ruotsiin asti. Sillä paikalla nähdään Jumalan apu. Mieti, mikä on Jumalan apu. Psalmista 18. Puhuu siitä, sanotaan, riemu ja pelastuksen huuto kuuluu vanhuskasten majoissa. Herran oikea käsi tekee väkeviä tekoja. Uskotko? Sano aamen. Herran oikea käsi korottaa. Herran oikea käsi tekee väkeviä tekoja. En minä kuole, vaan elän ja julistan Herran töitä. Herra minua kyllä kuritti, mutta kuolemalle hän ei minua antanut. Job sanoo, Herra antoi, Herra otti, kiitetty olkoon Herran nimi. Niin, ymmärretään. Hän ottaa pois sen, mikä painaa. Synti, joka hitaaksi tekee elämän. Ymmärrän, elämässä on tilanteita, jossa me kaikki ollaan vajavaisia ja meissä on pois pantavaa joka hetki. Ja tämä on Herran portti. Vanhuskaat käyvät siitä sisälle. Minä kiitän sinua siitä, että vastasit minulle ja tulit minulle pelastajaksi. Efesolaiskirje viimeinen. Se oli mun armon kirja, jossa mä monta kertaa väsyneenä painan pääni siihen tomuun ja tuhkaan. Mitä Saulus Tarsolainen sai kokea, väkivallan tekijä vainoja. Hän tuli tilanteeseen ja siellä Efeson keskellä Jumala oli eläväksi tehnyt teidät, jotka olitte kuolleet rikoksinne, synteihinne. Mä olin täysin ammattirikollinen, syntiä tehnyt tarpeeksi. Ymmärrän, pihkinyt omat vereni juonut ja tehnyt kaikkea, mitä voi paha tehdä. Nyt mä oon tehnyt sen yhdellä ainoalle kihlattu ja hän pitää minusta huolen ja sinusta. Ymmärrätkö? Joissa te ennen vaisitte tämän maailman menon mukaan, ilmavallan hallitsijan, sen hengen hallitsijan mukaan. Hengen hallitsijan mukaan, joka tekee nyt työtään tottelemattomuun lapsissa, joiden joukossa mekin kaikki ennen vaisimme lihan himoissa, noudattaen lihan ja ajatuksen mielitekoja. Olimme luonnostamme vihan lapsia, niin kuin muutkin. Saulus Tarsolainen muuttui Paavaliksi. Paavali, Jumalan mies, kulki siellä Efeson keskellä ja sai julistaa voimakkaasti. Kun Jumalan rakkaus ilmestyi hänelle, hän sanoi, mutta Jumala, joka on laupeudesta rikas, suuren rakkauksen tähden, jolla hän on meitä rakastanut, on tehnyt meidät, jotka olimme kuolleet rikoksimme, eläväksi Kristuksen kanssa. Eläväksi. Armosta te olette pelastettu. Älä palaa lain alle. Älä mene pakko läksy, vaan lepää kellu armossa, kun olet ensin tehnyt parannuksen. Jumala näyttää. Armosta te olette pelastettu. Ette itsenne kautta. Se on Jumalan lahja. Ja aina kun ihminen saa lahjan, niin totta kai se on automaattinen kiitos siitä, että mitä mä oon saanut. Mä oon saanut iankaikkisen elämän. Perheen mustalammassa ei tulla valkoiseksi. Ja nyt koko suku Ruotsista asti kyselee, mitä se tekee, kun ennen tein kaikkea pahaa. Jumala muutti kaiken. Ymmärrätkö? Oletko valmis tänään tekemään parannukseen? Oletko? Nosta kädet Jeesuksen nimessä. Kuka haluat kosketuksen Jeesuksen nimessä? Alttari on auki, vanhimmista meidät rukoilee, siunaa teitä kaikkia Jeesuksen nimessä. Ja siunatkaa, siunatkaa, siihen teidät on kutsuttu, että siunauksen perisitte. Ne oli mun sanat ja ne on vieläkin. Mä siunaan kaikkia. Seurakunnassa rukouskokous, ensimmäinen rukoilee yksitellen kaikkien puolesta. Sen tähden tulee kaikki kilpaa. Sitten mä käyn vielä penkin läpi, että varmasti on voima korkeudesta ja ne lähtee vapaana. Eikä mulla mennä syytöksiä, jos lähtö tulee, mä pääsen taivaaseen, enkä jää välille. Siunatkaa, siunatkaa, siihen teidät on kutsuttu. Kirouksen kahlet katkeaa. Monet kirouksen hetket on vapautettu ihmisiä orjuudesta, suvun kirouksesta, eri paikoista. Miettikää, missä mennään. Työtä on. Oletko valmis uudelleen antautumaan Jumalalle?
nosta kädes, antaudu yhdelle ainoalle, Jeesuksen nimessä. Herra, me kiitämme siitä tänään, että saat sama ennen tänään iankaikkisesti. Sinun henkesi tuulahdus on työntänyt pakokauhuvallan pois. Kaiken pimeyden, joka yrittänyt saartaa meitä yksilökristittynä. Me tiedämme, että me olemme eläviä kiviä ja meitä hiotaan. Rauta rautaa hio ja ihminen toistansa hio. Siunaa sitä naapuria, julista pannitulle vapautusta, kahvitulle kirvoitusta. Herra, en jungea, anossen me lippi uantolle gloria. Siunaa Israelin kansaa, Jerusalemin rauhaa. Herra, me toivotamme tänään, että vapakirkossa täällä kankan päässä kuuluu hyvän paimenen ääni. Kuuluu valtava hetki, jossa tulee monia uskoa vapautua. Orja lähtee ovessa jo ja saa tuntea minun onneni olla lähellä Jumala. Ja minä turvaan hänen. Ja muista, ystävä, seurakunta on paikka, jossa sinua kutsutaan uudelleen. Jos olet vaan tänään käymässä, tule ja esitä vanhemmistolle ja mene alttarille ja sano, minä haluan tulla uudestaan seurakuntayhteyteen. Silloin sinun elämäsi on Kristuksessa. Silloin sinun kalliolle syvästi rakennettu. Ja tuulet sitä ja myrskyt vie, Isä, Poika, Pyhä Henki. Aamen.